Mä en haasta itteeni. Mä haastan sut. Nyt lähdetään testaamaan meidän mustarata. Tää on pikkusen vaikeet yhdellä kädellä. Tää on semmonen, että mä oon joskus päässyt nää ihan kummaltakin puolelta. Tää on oikeesti ihan crazy. Mut mä vähän veikkaan, että se ei nyt onnistu. Mutta me kokeillaan yhtä puolta pitkin mennä, niin katsotaan onnistuuko. Laita tykkäys tässä vaiheessa videolle, että mä pääsen ton. Yksi tykkäys on aina yksi. Tommonen puomi eteenpäin. Ui vittu. Ihan kohta. Hyvä. Yeah. Herra Jumala. Sikko on vihdoinkin palauduttu tosta äskeisestä, niin ei siitä mitään palauduttua, mutta sit lähdetään jatkaa. Wow. Wow. Ui. Missä se? Siinä on hieno one-line. Jäbä. Aton päällikkö. Nyt tulee tämmönen voijerikävely. Tää on taas